Tässä on koko Turkin vierailuin museo. Hagia Sofian kirkko Istanbulissa. Oikein mukavaa lokakuun 24. päivää. Puiston toisella laidalla sijaitsee niin sanottu sininen moskeija. Siinä on minaretteja 6 enemmän kuin missään muussa Istanbulin moskeijassa. Tämä Hagia Sofian kirkko palveli noin vuosituhannen kristillisenä kirkkona. Sen jälkeen ottomaanit valloittivat kaupungin ja rakennus käyttötarkoitukseltaan muutettiin moskeijaksi. Silloin siinä yhteydessä rakennettiin nämä minareetit. Ja 1900-luvun alkupuoliskolla rakennus muutettiin museokäyttöön ja siinä käytössä se on edelleenkin. Istanbulin kulttuuri on laajemminkin yhdistelmä länttä ja itää, Eurooppaa ja Aasiaa, ja matkailun kasvussa on tärkeää se, että lentoliikenteen solmukohta on muodostumassa Istanbuliin Euroopan, Aasian ja Afrikan välille. Tämä perustuu sekä Afrikan että Aasian uuden ja matkailevan keskiluokan muodostumiseen. Jos maailmassa olisi vain yksi pääkaupunki, se ihan hyvin saattaisi olla Istanbul. Globaalit valtasuhteet ovat muuttumassa. Trump USA:n presidenttinä on heikentänyt USA:n globaalia poliittista ja taloudellista valtaa. Sen valtatyhjön väistämättä täyttää joku muu, EU mahdollisesti tai ehkä joku Lähi-idän tai kauemman idän valtio. Ja tästä näkökulmasta EU:n ja Turkin haasteellisilla integroitumislähentymisneuvotteluilla on aidosti merkitystä EU:n taloudellisen ja poliittisen arvovallan kannalta sekä globaalien valtasuhteiden näkökulmasta. Istanbulista Eero Hoikkala.